Jedi on suuri ja pitkä sotaelokuva natseista, joita johtaa puhdasta vallan tahtoa ja kamppailun halua huokuva ja tuhoa kaipaava sieninaama. Retoriikka on puhdasta Hitleriä. Nämä natsit eivät tosin saa vastaansa liittoutuneita vaan Yhdysvaltain itsenäisyyssodan kapinallisia muistuttavan possen, joka häviää elokuvan aikana ainakin kuusi kertaa, mutta ei sittenkään häviä. Koska se on määrätty sinnittelemään, uusin Star Wars on valtava hybridikoneisto, joka haluaa kaiken. Se ei tyydy olemaan vain skifiromanttinen sotatoiminta-elokuva. Se on myös suolan punaamalla hiekalla käytävään valomiekkataisteluun kulminoituva western. Mukana on myös spirituaalinen kertomus vanhan jediuskonnon rappiosta ja uudesta noususta. Kuin Greatest Hit Steelest Jedi tahtoo olla monta elokuvaa ja turhan montaa mieltä. Se on kuin kuusi 25 minuutin mittaista vanhan sarjaelokuvan jaksoa ensin sekoitettuna ja sitten liimattuna yhteen samaan aikaan toisaalla tyylillä. Tiilas on Star varsin Greatest Hits valtavan monet vanhat kaverit aseet ja tilanteet tekevät paluun. Star Warsin metaelokuva on tällaista. Myyttisellä läänillä hallitsee romanttisen luopumisen aatelisherra Luke Skywalker, joka nousee kuolleista ja palaa takaisin valoisan ja pimeän puolen kamppailu kiinnittyy perheisiin. Isät ja pojat, äidit ja pojat, veljet ja siskot ovat ritarillisen taistelun ja kapinallisuuden kantajia. Ihminen on manikealainen kaksoisolento, mutta sodan hän aina ratkaisee omalla erinomaisuudellaan. Elokuvan metafyysiset jedi- ja valokeskustelut puuduttavat. Mukana on itse hoitofilosofiaa, genetiikkaa ja eksistentialismia uskontohöpötyksen ohella. Komeinta jälkeä T. Last Jedi on yrtäisesti sarjan komeinta visuaalista ja kineettistä jälkeä, jopa imperiumin vastaiskua vakuuttavampi. Resursseihin ja intoon nähden kaikki ei silti ole kohdillaan. Draamassa on sellainen laki, että jos yrittää laittaa mukaan kaiken, tuloksena on ei paljon mitään. Toisaalta taas on syytä ymmärtää se, että ikivanhojen myyttien uudetkin versiot toimivat toisin kuin tavalliset draamat serialdraamaan yhteytettynä voi sitten olla valeloppuja enemmän kuin Beethovenin sinfonioissa. Lux Walker Mark Hamill on elokuvan uskonnollinen auktoriteetti, mutta hänen shakespearelaiset ja antiikin kreikkalaiset mutustelunsa Reon Daisy Ridley koulutusjaksoissa käyvät väsyttäviksi. Finn John Boyega ja Poe Oscar Isaac vastaavat hurtista sota- ja jännitystoiminnasta. Adam Driver valon ja pimeän välimaastossa heiluvan Kailo Renin hahmossa vie lopulta traagiset pisteet kotiin. Suuret emotionaaliset purkaukset sekä tarinansa että edesmenneen Kari Fisherin viimeisten kuvien vuoksi Star Wars The Last Jedi on myös elokuvaa ajasta ja kuolemasta, uusista syntymistä ja katoamisista. Emotionaaliset purkaukset ovat suuria. Ja tietenkin on niin, etteivät vapausbandiittien joukot ja jediaateliset yksin riitä naamionatseja ja pahan puolen prinssejä vastaan vaan tarvitaan myös hassuja robotteja ja sööttejä eläimiä. Eläinoikeusasia onkin nyt korvanut robottiasian sivuosissa. <totipäätä>